Heippa! Elikkä tää on nyt Tsenkkyaivi. Tää on meidän dokovideo. Ja nyt on vappu hauskaa vappua. Niin, elikkä I can see. Niin, elikkä tää on meidän dokovideo ja tää on vappu. Hyvää vappua vaan kaikille. Ja me ei niinku haluttais tehdä videoita enemmän, mutta kun meillä ei ole mitään ideoita, te voitte vaan niinku kommentoida. Te voitte olla vaikka jotain, jos haluatte vaikka My Day videoita, joku tollanen, joku tollanen. Lauhisselta vai joku tollanen tai joku niin, te voitte vaan niinku laittaa sen alas. Te voisitte siis sanoa ihan mitä vaan, me yritetään tehdä kaikkea. Ja te voisitte niinku tuon blogin puolelta, voitte kysellä jotain, totta kai me yritetään vastaa niihin. Mut jos on vielä niinku liian niinku sellaiseksi niinku. Mikä meidän blogin? Life is beautiful. .blogspot.fi on meidän blogi. Älkää like, it's beautiful. Voitte niinku vaan katsoa tätä ympäri maailmaa ja sitten näette meidät niin like, it's beautiful. Okei, teille lähtee. Okei, elikkä nyt tää video loppuu tähän. Moi moi! Hauskaa vappua!